sen tolbetalta se kommentoi silleen, että ensimmäinen muuvi oli ehdottomasti pahin. Niin Ja just. sit jos se olisi tuolla toisella betalla, niin ei se ole se vasemman laitto silleen. No ei, niin siis se vaikea. Joo. Siis toi tuntuu siltä, että sit jos noin... Come on. Yes. Hyvä. Joo. Come on. Joo. Hyvä. Yes. Come on. Come on. Mene. Yes, pidä. Hyvä. Joo. Hyvä. Come on. Yes. Nice. Yes. Joo. Nice. Come on. Mene. Ota. Come on. Hyvä. Pidä. Pidä. Anna mennä. Mene. Joo. Mene. Come on. Come on. Oma. Pidä. Pidä. Nice. Come on. Se on ihan just siinä. Hyvä. Yes. No siinä ei kauan opettu vissiin. Ei. Come on. Sitten Hyvä. on rauhassa loppuun. vielä kuvat. Ei, kun rauhassa loppuun asti. Joo. Se sieltä enää putoaa. Come on. Hyvä. Ihan sika hyvä. Hyvä. Nice.